Opetaliitunaamoille intiaanien tavat. Huh, tästä tulee varmaan kiintoista. Miksi hän on punainen? Miksi hän taas sanoo ukko? Miksi hän taas sanoo hau? Miksi hän taas sanoo hau? Miksi hän taas sanoo hau? Intiaanit muinaiset eivät mistään tajunneet. Mutta paljon he ovat oppineet, siis kun he sanoo hau. Suomen taas sen voi. Tana on kuin mana ja myös kanna päässä soi. Bravo! Taimo kun ei tanssi, hae sie polttoklapei. Miks häntä sanoo muuan ei mo päällikkö, kun meni naimisiin. Pelästyi ja sanoi, kun hän näki Arobiin. Miks hän on punainen? Miks hän on punainen? Eräs mies, kun suuteli, esi kerran morsian taas. Hän puunastui ja nakkamme kyllä siksi puunottaa. Ja vaikka täytynyt ja palkoon avattuisää, niin vihdoin tulla sai kokuneen. Tiedä nyt, miksi on polttoklapei! Ei hae polttoklapei, vaan menee kotiin!